voitto on pakko olla tyytyväinen, mutta siinä mielessä huono fiiliksi, että tuli imuroitua pari liian turhaa koppia ja pari hyvää alapotkua, että ne olisi voinut jäädä ottamatta, mutta päällimmäisen hyvä fiilis totta kai. Alkumatsi meni todella hyvin. Ihan suunnitelmien mukaan sain lyötyä ja potkittua siinä pystyssä. Alapotkut oli tiukkoja, mitä Toni siinä tarjoili, mutta kuitenkin tunsi olevani ihan turvassa siinä ja hallinnassa. Pystys oli tarkoitus ihan otella. Sitten viime päivin vähän sen fiilis, että voisi painiakin, mutta mä tiesin kyllä, että mulla on parempi pysty. Mutta sitten taas kun kaveri heittisi muutama hyvä osuma, niin sitten se takaraivos alkoi epävarmuus iskemään. Mutta sitten se sukelsikin sen giljotiiniin, niin otettiin se sitten. Liukastui yhtä potkua tehdessä. Siinä menetin hallinnan, reagoi siihen tilanteeseen sit täysin väärin. Et lähin sitten kampeamaan tonne Tonin jalkoihin, mistä Toni otti todella tiukka giljotiini kiinni, mitä ei enää ollut mahdollista puolustaa siinä, niin joudui taputtaa sitten. Oli todella hyvä yleisö. Kiitos kaikille. Toivottavasti pääsen samaan häkkiin uudestaan vielä viihdyttämään. Tosi kiva, että oli näinkin paljon taas porukkaa paikalla. Tämähän on ollut nyt loppuun myyty jo useampaan kertaan. Ja Raumalta oli paljon porukkaa. Helvetin hienoa. Kiitos. Voittaja giljotiinikuristuksella Toni Lampinen!